Aloitimme Spinnova-seurannan tuossa muutama viikko sitten ja nyt mulla on haastattelussa täällä yhtiön toimitusjohtaja Tuomas Oijala. Tervetuloa Tuomas. Kiitos, kiitos. Hauska olla täällä. Oot varmaan tuntematon kasvo Inderes TV katsojille ja kuulijoille, niin kerrotko, että mistä tulit Spinnovan toimitusjohtajaksi? Joo, tämä on ensimmäinen kerta tässä tuolissa, eli mielenkiintoista päästä mukaan. Kuten viimeinen. Ei varmasti viimeinen. Mä tein käytännössä urani ennen Spinnovaa koneella. Mä tein koneella niin kuin erilaisia hommia strategiassa, yritysjärjestelyissä ja sitten sen jälkeen lähdin maayhtiöihin tekemään ensin businesslinen johtamista ja sitten sen jälkeen ihan niin kuin PNL-hommia sinne. Ja viimeisenä hommana vedin koneella globaalia uudislaiterakentamisbisnestä ja sen jälkeen sitten tuli hyppy tänne Spinnovalle. Ja tosiaan tuossa viime vuoden loppupuolella. Joo, joulukuun 11. päivä alkoi keikka Spinnovalla. No niin. No mennään sitten Spinnovaan. Mitä ongelmaa Spinnova ratkoo? Joo, Spinnova on kuituteknologiayhtiö, eli me tarjotaan teknologiaa, jolla voi valmistaa erilaisia kuituja. Tällä hetkellä tietenkin fokus tekstiilialalla, muotialalla ja me ratkotaan sitä ongelmaa, että maailma tulee tarvitsemaan lisää kuitukapasiteettia ja erilaista kuitukapasiteettia. Se johtuu siitä, että erilaisten ajureiden takia kuitujen pitää olla kestävämpiä, pitää olla pienempi hiilijalanjälki, vähemmän veden käyttöä, mutta myös on paljon kuituja, kuten puuvilla, jonka tuotanto tulee olemaan vain rajallista tulevaisuudessa. Se ei voi kasvaa yhtä paljon kuin mitä sille olisi kysyntää. Ja tällä hetkellä moni firma yrittää ratkoa tätä, erilaisia uusia innovaatioita on tulossa, ja me tiedetään, että toimiala tulee rakentamaan lisää kapasiteettia tämän tarpeen tyydyttämiseksi. Ja meidän tehtävä on luoda teknologiaa, jolla voi tehdä hyvänlaatuista kuitua, joka on kilpailukykyistä ja tyydyttää myös nämä kestävän kehityksen tarpeet, jotta toimiala sitten pääsee myös eteenpäin ja pääsee tavoitteisiinsa ja loppupeleissä sitoutumaan ihan niin kuin makrotason tavoitteisiin, missä eri yritykset on mukana. Eli iso markkina ja iso potentiaali. Spinnova-kuitua on kehitetty nyt semmoista karkeasti 10 vuotta. Mitkä on kuidun vahvuudet ja toisaalta heikkoudet sitten suhteessa muihin kuituihin? Joo, siis Spinnovan kuidun niin kuin ihan tärkein ydin on siinä, että se hiilijalanjälki ja veden käyttö ja se, että siinä ei käytetä ollenkaan haitallisia kemiallisia aineita siinä prosessissa, se on erittäin tärkeä. Ja etenkin nyt meidän asiakkaiden takia, nyt kun strategiakin muuttuu, nyt strategia on tukea näitä valmistajia, niin se, että ne tehtaat, mitä ne rakentaa, niin niistä ei tule mitään päästöjä muuta kuin höyryä ja ehkä jotain ylijäämäenergiaa, niin se tekee sitä erittäin niin kuin hyvän myös siitä niin kuin valmistusprosessista. Mutta se kuidun tärkeät ominaisuudet on sen sustainability-arvot, mistä puhuin just äsken, ja toisena erittäin tärkeänä on se, että se on meidän ymmärryksen mukaan ainut tämmöinen keinotekoinen kuitu tai niin kuin ihmisen tekemä kuitu, jolla pystytään saamaan puuvillamaiset luonnolliset ominaisuudet, jolloin esimerkiksi monissa kankaissa ei voi käyttää polyesteriä tai viskoosia tai lyöselleitä ja muita uusia, vaan meidän on ihan niin kuin asiakkaiden feedbackin mukaan semmoinen, mikä on ainut, mikä on tähän mennessä toiminut. Se on meille tärkeä. Ja tietenkin sitten on olemassa kuituja, kuten polyesteri, joiden niin kuin muunneltavuus sehän on niin kuin periaatteessa ihan täysin avointa, että miten sitä synteettistä kuitua manipuloidaan. Sen kustannustasothan on todella, todella matalat. Ja me nähdäänkin, että meidän asiakkaat ehkä operoi vähän eri target niin kuin kohdesegmenteissä sitten, eli ei edes kilpailla suoraan polyesteriä vastaan. Se on niin kuin esimerkki, että tietenkin on olemassa kuituja, joiden kustannustasot on ihan eri pelissä, mutta se, mikä siinä on tärkeää, on se, että polyesteri tulee olemaan kuitenkin myös sääntelyn kohteena tulevaisuudessa johtuen siitä, että sehän tehdään öljystä. Kyllä. Mennään sitten tuohon strategiaan, mitä muutitte tuossa keväällä silloin listautumisen aikaa karkeasti 3 vuotta sitten tulitte ulos strategialla, joka katsoi aika laajan palaan vuoteteollisuuden arvoketjuja. Ainakin analyytikon silmissä nyt kavensitte scopea. Mikä muuttui ja miksi? Joo, ja se on itse asiassa hyvin havaittu, että se nimenomaan kavensi scopea, eli eihän tässä mitään ihan täysin uutta keksitty siinä mielessä, että teknologian myynti on aina ollut osa strategiaa ja ne syyt, miksi nyt lähdettiin tähän, on tietenkin
niin kuin moninaiset, mutta ne kaksi tärkeintä asiaa on ensinnäkin se, että jos miettii ihan vaan niin kuin meidän core-kompetenssia, mihin me taivutaan pienenä organisaationa ja missä meillä on rahkeet olla toimialan paras, niin se on nimenomaan sen teknologian kehitys ja sen verkoston tuominen sen teknologian kehittämiseen ja se osaaminen siinä ja sen suunnitteleminen. Eli me katsottiin aika tarkkaan, että mitä se vaatisi, jos me toteutettaisiin kaikki nämä muut myös, niin kuin kuidun myymiset, tehtaiden rakentamiset, joilla kuitua myydään, kankaidenkin myymiset, niin siinä lisääntyy kompleksiteetti aika nopeasti, että mitä pitää pystyä tekemään, jotta pystyy tyydyttämään asiakkaiden tarpeet siinä. Se oli yksi, että se olisi vaatinut liikaa. Ja toinen on tietenkin niin kuin ihan ulkoiset niin kuin rahoitustilanteet, rahoitusmarkkinat, eli tavallaan tämmöisen ison tehtaan rahoittaminen tämmöisessä elinkaaren vaiheessa ei ollut käytännöllistä, ja me uskottiin, että meillä on kuitenkin hyviä partnereita, jotka haluaa meidän teknologialla rakentaa tehtaan, ja siitä syystä sitten tämä päätös tehtiin. Hyvin ymmärrettävää. Rahoitustilanteesta, jos jatketaan vielä, niin näin jälkiviisasteltuna niin listautumisantihan osui lähes täydellisen ajankohtaan sinne 21 vuoden kesälle ja saatiin kerättyä siellä varsin hyvän oman pääoman. Paljonko on kassassa rahaa jäljellä ja riittääkö se tämän nykyisen strategian toteuttamiseen ennen kuin kassavirta on positiivinen? Hyvä kysymys se on niin kuin, meillä on niin kuin hyvä tilanne just siitä, että meillä on sitä kassaa. Että me ollaan katsottu niin kuin monia muita innovaattoreita, jotka yrittää laittaa samanlaista uutta teknologiaa markkinoille. Heillä on paljon hankalampi tilanne nyt tällä hetkellä, koska sitä kassaa ei ole. Viime vuoden lopussa, kun me homma laitettiin pakettiin, niin silloinhan siellä oli oliko se 55 miljoonaa euroa kassaa, ja en nyt kommentoi tarkkaa tilannetta tällä hetkellä, mutta meidän suunnitelma, mitä CMD:ssäkin silloin kerrottiin, oli nyt se, että me ollaan madallettu sekä niin kuin ulkoisia kuluja, eli niin kuin, mihin me käytetään rahaa, sekä nyt ollaan niin kuin saatu muutosneuvottelut toukokuun aikana pakettiin, ja se tarkoittaa sitä, että se meidän kassan kulutus joka vuosi on nyt semmoinen, että meillä on useita vuosia aikaa nyt saada hommaa etenemään, eli tavoitteena on ja strategina on, että ei tarvitse lähteä hakemaan ulkoista rahoitusta näiden meidän tavoitteiden saamiseksi aikaan. Hyvä. Sitten jos jatketaan tuosta teknologiasta, niin Spinnovan teknologia on tietysti tuore ja luonnollista on, että uusille teknologialle niin sekä investointi että käyttökustannukset kapasiteettitonnia kohti on varsin korkeita. Millä keinoilla te lähdette niitä alentamaan? Teillä on aika kunnianhimoisia tavoitteita näiden kustannustasojen alentamiseksi, ja mikä merkitys sillä on Spinnovan markkinapotentiaalin kannalta? No lähdetään siitä jälkimmäisestä osasta kysymystä, että onhan se äärimmäisen tärkeää, että tavallaan hinta ja kustannustaso löytävät toisensa oikeassa balanssissa, koska mehän myydään meidän asiakkaille hyvää tehdasinvestointiprospektia, eli siinä pitää olla niin kuin hyvät tuotto-odotukset sille investoinnille. Ja lähtee siitä, että ymmärretään kuidun arvot ja ominaisuudet ja mihin hintaa sitä voi myydä, ja että ymmärretään, millä se kustannus saadaan tehokkaaksi. Ja se on loppujen lopuksi aika yksinkertaista, millä sitä kustannusta saadaan alas. Eli sillä niin kuin tietyllä konemäärällä, mitä sinne rakennetaan, pitää pystyä tuottamaan enemmän massaa. Ja meillä on ihan selkeät suunnitelmat, että millä tavalla sitä outputtia per investoitu 1 miljoona euroa saadaan lisättyä. Mutta se, mikä meitä auttaa tässä, on se, että mehän ei itse niitä koneita valmisteta. Meillä on niin kuin isoja partneriyrityksiä, joilla on tosi suuret intressit myös siinä, että tämä lähtee lentämään. Että heille tulee useiden miljardien arvoinen liiketoimintamahdollisuus seuraavan 5-10 vuoden aikana, jos tässä onnistutaan saamaan. Eli me ollaan samassa veneessä joidenkin näiden isojen teknologiayritysten kanssa myös siinä, että saadaan sen laitteiston kustannus oikealle tasolle. Ja todettakoon, että sellu- ja paperiteollisuus historiassa on tehnyt tätä, että niin kuin tonnikohtaisia niin kuin investointikustannuksia ja myös käyttökustannuspuolta on alennettu ihan merkittävästi. Kyllä. Aikaa kuluu. Ja se on niinku meillä tavallaan aika siinä mielessä, niinku me nyt tietenkin Susano on tässä partnerina niinku seuraavan tehtaan rakentamisessa, niin heillä on myös paljon osaamista myös siinä, että miten saadaan käyttökustannuksia ja investointikuluja alas. Ja sitten tietenkin, kuten sanoit, niin nämä teknologiayritykset, joita niitä paperi- ja sellutehtaita rakentaa, niin niillä on, niin meillä on aika vahva konsortioporukkaa, joilla on niin kuin intressit saada kulut alas, mutta myös kokemusta siitä, että miten se on tehty. Ja hyvin paljon samoja periaatteita, millä se saadaan aikaan.
No tästä päästiinkin sitten sopivasti seuraavaan kysymykseen, eli Susano on teidän kumppani tuossa puusellupohjaisessa ratkaisussa, joka on myöskin ainakin oma arvioni mukaan selvästi pisimmällä näistä niin kuin eri raaka-ainepohjista. Miten kuvailisit teidän niin kuin kumppanuutta Susanon kanssa ja miten merkittävää se on kokonaisuuden kannalta? Joo, no se on erittäin tärkeä kumppanuus meille monessa mielessä. Että yksi on se, että hän tuo osaamista paljon pöytään myös, jolla kehitetään. Heillähän on niin kuin ihan kova vastuukin tässä niin kuin MFC-prosessin, eli mikrofibrilloidun selluloosan niin kuin sen valmistamiseen, että miten tehdään sellusta MFCtä, niin tässä niin kuin puupohjaisessa niin he keskittää niin kuin resurssinsa siihen ja tehdään, niin kuin, tai tekevät siitä niin kuin tehokkaan prosessin ja hyvälaatuista MFCtä, mitä tulee ulos. He tuo paljon osaamista siinä, mutta totta kai myös tässä niin kuin kuidun valmistuksessa tehdään tosi paljon yhteistä työtä siinä, että niin kuin katsotaan, että päästään tavoitteisiin. Ja tietenkin se, mikä tekee heistä tosi mielenkiintoisen tässä on se, että heillä on raaka-ainetta paljon saatavilla. Se on erittäin kilpailukykyinen se raaka-aine, mutta heillä on myös itsellä tosi strateginen intressi siinä, että diversifioivat liiketoimintaansa sekä maantieteellisesti että sen suhteen, että mistä liiketoiminta tulee tulevaisuudessa. Ja se tarkoittaa sitä, että heidän intressissä ei ole vain rakentaa yksi tehdas, vaan se on, että tehdään niin kuin tästä aito suuri liiketoiminta ja sen takia me ollaan luottavaisia, että heidän kanssa menee pitkälle. Varmasti näin. Toki se, että kun ne rakentaa useita tehtaita, niin tarkoittaa varmaan myös sitä, että Susano on Spinnovan merkittävin asiakas tässä seuraavan 10 vuoden aikana. Miten te katsotte niin asiakasriskiä ja sen mahdollista keskittymistä? Se on erittäin tärkeää meille, että me luodaan myös sitä muuta pohjaa. Eli totta kai Susano tulee olemaan merkittävimpiä asiakkaita, ellei merkittävin. Tietenkin riippuu, miten asiat etenee, mutta ei suinkaan ainut, ja me ei suinkaan haluta olla semmoisessa tilanteessa, että pelkästään sen avulla pitää kasvattaa. Eli me tehdään tällä hetkellä todella paljon aktiivista työtä sen suhteen, että me laajennetaan sitä kenttää, että minkä tyyppisiä asiakkaita siellä voi olla, ja on niin kuin useita ihan konkreettisia keskusteluita siitä, että hommat menisivät eteenpäin. Se, mikä siitä tekee hyvän, että kaikki kehitystyö, mikä menee tähän puupohjaisen prosessin kehittämiseen, on käytännössä suoraan käytettävissä muiden asiakkaiden kanssa. Eli kun me ollaan nyt päästy todella pitkälle tässä puupohjaisessa ja teknologia alkaa olla siinä pisteessä, että voidaan siirtyä seuraavan ison tehtaan rakentamiseen, niin käytännössä voidaan tuoda seuraavat kiinnostuneet asiakkaat katsomaan sitä samaa juttua ja sanoa, että nyt ollaan valmiita. Eli multa on kysytty usein, että kestääkö ei-puupohjaisissa yhtä kauan päästä investointivaiheeseen kuin Susanon kanssa kesti. Ja vastaus on yksinkertaisesti ei, koska tässähän on kehitetty teknologiaa ja kuidun ominaisuuksia ja muita, ja seuraavissa se tulee olemaan jo valmista. Minkä tyyppisiä asiakkaita nämä muut asiakkaat voisivat olla? Joo, mun mielestä siinä on niinku 3 tai 4 selkeää kategoriaa. ensimmäinen on tämmöiset Susanon kaltaiset raaka-aineen tuottajat. Maailmahan on todella yllättävää täynnä firmoja, jotka tekee etenkin niin maatalous, tai ehkä sitä ei voi kutsua maatalousjätteeksi, mutta tämmöisistä niin biopohjaisista aineista selluja, joita käytetään erityyppisissä käyttötarkoituksissa, ja monethan niistä menee myös tämmöiseen paperimaiseen teollisuuteen myös. Me uskotaan, että me pystytään tarjoamaan heille hyvä business case siihen, että saavat lisäarvoa sen perustekemisen päälle, vähän niin kuin Susanolla. Se on ensimmäinen kategoria. Toinen kategoria on firmat, jotka tekee kuidun tuotantoa tällä hetkellä. Niitä on useita maailmassa, ja koska meidän kuitu on uniikki, mitä tällä teknologialla voi tehdä, niin me uskotaan, että sillä voi saada heidän portfolioon uuden lisäyksen ja heille niin kuin vähän diversifioida myös sitä kuidun tuotantoa. Ja viimeisenä kategoriana on sitten ihan tekstiilifirmat, eli meillä on keskusteluita firmojen kanssa, jotka tällä hetkellä tekee niin kuin tällä hetkellä ne ostaa kuitua ja ne tekee siitä lankaa, kankaita, ehkä jopa vaatteita. Ja joillain heillä olisi niin kuin erittäin vahva intressi mennä vähän taaksepäin arvoketjussa ottaa haltuun sitä kuidun valmistusta. Pienentää riskejä, esimerkiksi puuvilla, sitähän ei ihan joka paikassa kasva, sen saanti on vähän epävarmaa, on pitkät logistiikkaketjut ja halutaan lyhentää toimitusaikoja, jotta pystytään nopeammin vastaamaan asiakkaiden tarpeisiin, niin heillä on intressi saada kuidun tuotantoa itselleen. Ja sitten tietenkin viimeinen, mikä on vähän ehkä yhdistelmä erilaisia, on sitten tietenkin, että on ihan mahdollista, että tulee tämmöisiä
strategisia konsortioita, missä on ehkä jotain brändejä ja raaka-ainetuotteita ja muita, jotka sitten haluaisi tehdä jonkinnäköisen yhteisinvestoinnin, mutta se on enemmän yhdistelmä näistä 3 ensimmäisestä. Selvä. Teitte aiesopimuksen Susannon kanssa tuossa keväällä ensimmäisestä 20 000 tonnin tehtaasta, mikä on myös ensimmäinen niin kuin aidosti teollisen mittakaavan tehdas. Mitä pitää tapahtua, että tästä aiesopimuksesta tulee ensinnäkin sopimus ja kauanko tämän niin kuin tehtaan rakentaminen ja ylösajo kestää ja missä vaiheessa voisi olla niin kuin NS-konsepti todistettu, että tämä on hyvä business case myöskin sille asiakkaalle? Joo, no sehän on, tämä niin business casein validointihan on hyvin iso osa tässä niin kuin jo nyt, eli mä olen hyvin varma sen, että siinä vaiheessa, kun siihen investointipäätökseen siirrytään, niin sitten meillä on jo selkeä näkymä myös, että miltä se näyttää sen jälkeen. Mutta ne asiat, mitä me ollaan sovittu aiesopimuksessa, että mitä pitää tapahtua, on tavallaan teknologian niin kuin validointi ja sen viimeistely. Eli me halutaan niin kuin pystyä näyttämään nyt, että tämä niin kuin teknologia, mikä on nyt valittu ja viimeiset testit, mitä tänä vuonna tehdään, että se todistaa sen, että tämä on niin kuin tehokas, helposti ajettava prosessi ja että meillä on tavallaan valmius teknologiakumppanilta just se konsepti toimittaa. Ollaan siinä niin kuin luottavaisia, että päästään siihen. Sitten me ollaan sovittu, että pitää saada kuidussa tietyt ominaisuudet viimeisteltyä, jotta se kuitu on helposti käytettävissä, sit kun se menee arvoketjuun. Eli nyt me osataan tehdä kuitua, se täyttää nämä ominaisuudet, mistä mä oon puhunutkin, mitkä luo sille kilpailuetua. Mutta se, mikä on vielä tärkeää, on se, että kun se menee sinne langan tekijöille, niin se ui sinne prosessiin aivan täysin ilman mitään investointeja heidän puolelta tai isoja muita tekoja, missä tavallaan pitäisi säätää tosi paljon tai tulisi hävikkiä tai muuta. Eli se on niinku se, mikä nyt on niinku seuraavien kuukausien tehtävä, että päästään siihen. Ja sitten viimeisenä on just se, että vaan niinku sovitaan sitten kaikki siihen niinku business caseen sopivat asiat. Mutta tavoitteena on se, että tämän vuoden toisella puoliskolla päästään siihen pisteeseen, että siirrytään siihen suunnitteluvaiheeseen ja siinä menee sitten muutamia kuukausia, että suunnitteluvaiheen jälkeen, jos kaikki menee niin kuin pitää, niin sitten siirrytään varsinaiseen investointipäätökseen. Ja se tehdas varmaan kestää semmoinen muutama vuosi, että se on olemassa ja valmis, ja sittenhän se on vähän meistä kiinni, miten nopeasti se ylösajo tapahtuu. Kyllä. Ja toinen raaka-aineratkaisu, mitä olette jonkun verran työstä, niin on nahkajätepohjainen ratkaisu, ja siinä kumppanina on Ekko. Missä vaiheessa tämä on suhteessa tähän puusellupohjaiseen ratkaisuun? Se on hyvä kysymys, ja sanoisin, että se on periaatteessa voisi sanoa, että yhtä pitkällä. Eli mehän ollaan tehty nyt Ekkon kanssa kenkiä. He on heidän kenkiin laittanut osan siitä, että siinä on tehty siitä langasta, mikä on tehty tästä kuidusta, niin tehty kankaat siihen kenkien peitteeksi. Ja se on läpäissyt kaikki niiden testit. Heillähän on luonnollisesti kenkäyrityksenä, tai ainakin ydin on kenkäyrityksenä, niin heillä on aika paljon niin kuin standardoituja testejä, mitä pitää kengän kestää, erilaista käsittelyä ihan ja ihmisten jaloissakin, että se toimii. Ja me ollaan periaatteessa nyt keskustelemassa siitä, että millä tavalla me lähdetään ajamaan sitä tuotantoa suurempaan skaalaan. Eli se on hyvässä vaiheessa. Meillä on korkeat odotukset siitä, että me saadaan siitä ihan niin kuin kaupallisen tason asia aika nopeastikin. Jäämme odottelemaan lisätietoja siitä. Jos mennään sitten noin tavoitteisiin, niin Spinnova on sijoittajien silmissä selkeästi kasvuyhtiö, mutta teillä ei ole liikevaihdollisia tavoitteita ollenkaan. Miksi näin? Mä sanoisin, että meille niin kuin tärkeää kuitenkin on se, että me mietitään, että millä tavalla me luodaan arvoa asiakkaille ja siitä saadaan arvo itsellemme. Meillähän ei ole tarkoitus hirveästi kasvattaa kuluja silloin, kun yritys kasvaa niin kuin tässä niin kuin teknologian myynnissä. Ja myös sen takia, että me halutaan, että meillä on vielä joustavuutta myös siinä niin kuin liiketoimintamallin suunnittelussa erityyppisten asiakkaiden kanssa. Ja sen takia me ollaan sovittu tämmöiset tavoitteet, ja me uskotaan, että ne tavoitteet sekä tämän teknologiamyynnin kapasiteetin että kannattavuuden suhteen niin pystytään aika hyvin kuitenkin ohjaamaan toimintaa oikeaan suuntaan. Selvä. No tosiaan tavoitteena on saada liiketulos positiiviseksi vuosina 28-30 ja sitten yli 100 miljoonaa euroa 2034-36 jossain vaiheessa. Niin mitä näiden tavoitteiden saavuttaminen vaatii ja mitkä on keskeiset riskit näiden tavoitteiden kannalta?
Joo, siis nämä tavoitteet on niinku laskettu ihan auki, että meillä on suunnitelma, missä näkyy, että miten monta tehdasta pitäisi pystyä myymään tänä aikana, minkä tyyppisillä raaka-aineilla, ja sitten tietenkin meidän niin kuin näkemys siitä, että minkä tyyppinen hinnoittelu ja liiketoimintamallit näillä niin kuin olisi näillä projekteilla. Ja se vaatii totta kai sen, että meillä on onnistumisia nyt lähiaikoina näissä niin kuin hankkeissa, ja sitten myös sen, että puupohjaisen raaka-aineen lisäksi saadaan niin kuin hyvää etenemistä ei-puupohjaisissa. Eli kun ollaan siellä niin kuin 10 vuoden tavoitteessa, siinä 450 000 tonnin teknologiamyyntitavoitteessa, niin silloin niin kuin merkittävä osa ei-puupohjasta myös. Ja totta kai niin kuin, jotta tähän päästään, niin meidän pitää olla niin kuin teknologia ja kuidun valmius sillä tasolla, mihin me halutaan jo tänä vuonna päästä. Sitten me tullaan laajentamaan sen kuidun käyttömahdollisuuksia ja applikaatioita, jotta se kohdemarkkina kasvaa. Ja tietenkin se kustannuskilpailukyky tulee olemaan erittäin merkittävä tekijä, että tässä saadaan niin kuin isomman skaalavan homma sitten pidemmän päälle. Selvä. Spinnova tosiaan teknologiayhtiöt elää pitkälti IPR:stä. Miten Spinnova IPR on suojattu? Meillä on aika iso ryhmä patentteja, ei pelkästään tähän niin kuin ydinteknologiaan, joka on nämä suuttimet, mutta myös eri vaiheisiin tässä prosessissa. Ja ensinnäkin niissä patenteissa on vielä aikaa, koko ajan kehitetään uusia. Mehän koko ajan kehitetään sitä suutinten teknologiaa, miten niistä saa tehokkaampia, saadaan lisättyä suutin tiheyttä per metri, niin me tehdään koko ajan uutta IPtä sillä alalla. Mutta myös yhtiökokouksessa joku kysyi tätä samaa kysymystä, että mitä sitten kun patentteja ei enää olisi, ja siihen pisteeseen on ensinnäkin hyvin pitkä aika, ja kuten sanoin, niin kehitetään koko ajan uusia, mutta myös tämän ydinteknologian valmistaminen on myös aika kompleksia, ja siinä ei ole kauhean helppo sitä lähteä kopioimaan, joten me uskotaan, että meillä on myös tavallaan tätä, niin kuin, miten sitä sanotaan, tätä niin kuin trade competence tai trade secrets myös, jolla pidetään niin kuin homma elossa. Et sen takia se on tietenkin tosi tärkeää meille, että me pysytään tiiviinä pakkana ja pidetään meidän osaaminen talon sisällä näissä ydinasioissa. Ja tietysti vielä loppuun, niin näissä varhaisen vaiheen yhtiöissä kiinnostaa aina että miten johtaja, hallitus ja muut keskeiset avainhenkilöt on sitoutunut yhtiöön. Millainen on toimitusjohtaja omistus Spinnovassa? Mulla tuli, oliko se huhtikuun lopussa vai toukokuussa, olen ostanut itse osakkeita, myös koko johtoryhmä osti osakkeita silloin. Ja se on tavallaan niin kuin osa suunnitelmaa, missä kaikilla on mahdollisuus sitten saada tämmöinen matching planin johtoryhmässä. Ja me ollaan myös viime kuussa lanseerattu ohjelma, niin kuin siinä on suurin piirtein 20 henkilöä yrityksessä, joilla on sitten tämmöinen pitkän aikavälin osakeohjelma-insentiivi, eli vuoden 2026 loppuun mennessä, jos päästään tiettyihin tavoitteisiin, niin sieltä tulee. Eli kyllä me niin kuin nähdään, että tämä on erittäin tärkeä juttu, ja tämä porukka kokee, että tämä on niin kuin heille tärkeä myös tapa varmistaa, että sitten kun kaikki nämä hienot saavutukset saadaan tehtyä, niin saavat siitä myös itse jotain käteen. Kiitoksia haastattelusta, Tuomas, ja onnittelut sekä lyhyen tähtäimen että pidempään sihtiin. Kiitos paljon, ilo keskustella.